raskausviikot 37 ja 39, mitä tapahtuu meidän neuvolassa minun vastaanotollani niin siinä kohtaa. Odottaja on käynyt 35-36 raskausviikolla hyvin todennäköisesti lääkärillä. Se on oikeus hänelle, joko se on ollut neuvolan äitiysneuvolalääkäri tai sitten, jos on ollut esimerkiksi äitipuoliseurantaa, niin sitten on ollut siellä ihan virallinen synnytystapa-arvio. Ja sitten tosiaan nyt on loppuaika menee niin, että ennen raskausviikkoa 40 niin on vähän niin 2 viikon välein. Ja sitten 41+3 meidän hyvinvointialalle, tarkista omasi, niin ohjataan soittamaan yliaikaiskontrolliaikaa, joka on yleensä se 41+5. Mutta tässä on omat riskiryhmäläiset, jotka menee jo vähän aikaisemmin. Mutta jälleen kerran näillä käynneillä tämä perusrunko. Katsotaan odottajan paino, verenpaine. Hän on katsonut pissänäytteen, tarvittaessa hemoglobiinia. Kohdunpohjan korkeutta mittaillaan, vauvan sykkeitä katsotaan. Ja tässä kohtaa erityisen tärkeää on jotenkin kiinnittää huomiota niihin hälyttäviin oireisiin, eli esimerkiksi raskausmyrkytysoireilua, niin nämä on herkulliset viikot niille alkaa kehittymään. Voi olla, että on jo aikaisemmin, mutta valtaosa kehittyy tässä loppuvaiheessa. Niin ollaan herkällä korvalla siinä, että jos verenpaineet lähtee nousemaan tai proteiini alkaa tulla pissaa tai odottajalla olisi myös raskausmyrkytysoireita. Käydään useimmiten ehkä niitä ajatuksia, huolia läpi. Aika moni on nyt tässä vaiheessa jo niin lähellä sitä synnytystä, että alkaa olla jo vähän malttamaton olo ja vähän ehkä tuskainen olo ja kolottaa ja vaikea nukkuu ja toivoisi, että se synnytys sieltä kohta jo käynnistyisi. Et ehkä itse koen silleen, että yrittää vähän silleen tsempata ja tavallaan miettiä niitä jotain pieniä helpotuskeinoja sinne arkeen, että mitkä helpottaisi niitä viimeisiä viikkoja esimerkiksi. Synnytyksen lähestymisen merkkejä käydään läpi, että onko ollut supistelua, mitään poikkeavia vuotoja, mitään erikoista, mitä olisi niin kuin huomannut. Ja tietenkin, että lähtökohtaisesti se, että mikä on odottajalla mielessä. Sitten minä yleensä tykkään tässä 37 raskausviikolla niin palata vähän siihen imetysaiheeseen, jos perheellä on toiveena imetyksen onnistuminen, ja tykkää käyttää sitä imetystuen vauvan kellomonistetta. Siinä on aika kivasti selitettynä siitä, että millainen voi perusvastasyntynyt vauva olla ja miksi se esimerkiksi käyttäytyy tietyn vuorokauden aikaan tietyllä lailla. Eli siinä on, että vauvat on tyypillisesti hyvin tyytyväisiä, päivisiä, nukkuvat, ei kaikki, mutta näin niin kuin tyypillisesti. Ja sitten heillä on sellainen vähän ehkä ilmavaiva-aika siellä illalla, kun ei oikein mikään kelpaa. Ja sitten alkaa se maratonimetys yötä vasten. Että tavallaan joskus uusia vanhempia voi just vähän niin kuin yllättää se, että kuinka paljon se vauva haluaa olla rinnalla esimerkiksi iltaisin. Ja toinen sellainen hulinavaihe on siellä aamuyöllä. Ja sitten yritän selittää, että esimerkiksi aamuöisin tapahtuva hulinointi, eli vauva saattaa 1 ja 7 välillä herätä tunnin välein syömään. Nämä on ekojen viikkojen juttuja, nämä on tosi tavallisia ja ihan normaaleita. Ja se liittyy siihen, että yöllä tapahtuva imetys tai pumppaus erittää imettäjässä erityisesti prolaktiini-nimistä hormonia, joka saa sen maidon nousemaan. Ja se vauva tietää, sillä vauvalla on vaistot siihen, ja se haluaa tehdä sitä työtä. Ja se ekat viikot usein hulinoi siellä aamuöisin just sen takia, että se varmistaa sitä maidon nousua. Ja sitten se helpottaa. Mutta tällaisia pieniä juttuja, mitkä voi olla esimerkiksi ensimmäistä lasta odottaville, niin vähän silleen, että miksi tää hilluu tää aamuöisin. Niin se johtuu siitä. Niin tällaiseen asiaan yleensä vähän pysähdyn ja käyn sitä läpi, että millainen se vastasyntynyt saattaa olla. Riskiryhmäläisille jaetaan meidän hyvinvointialueella niin myös lypsysetti, eli ohjeet, miten käsin lypsetään, ja voi alkaa lypsämään sitä rintamaitoa, jos sitä erittyy, niin ruiskuihin, me annetaan ruiskuja ja lääkelaseja täältä, ja niitä voi sitten pakastella. Ja myöskin, että jos perhe on esimerkiksi ja muutenkin, vaikka ei olisi riskiryhmäläinen, niin kiinnostunut siitä, niin saa meiltä. Tämä ei välttämättä ole kaikilla hyvinvointialueilla käytössä. Se, mikä siinä on siis ideana, on se, että jos sieltä sitä maitoa tulee, niin saadaan sitä jo talteen. Se on tosi hyvää, se on jo täynnä vasta-aineita, mutta erityisesti se, että se käsinlypsämistekniikka tulee tutuksi, koska sitä useimmiten tehdään se ekana tokana päivänä, että vähän tehostetaan sitä maidon eritystä ja saadaan sille vauvalle niitä ekoja tippoja. Sitten raskausviikon 39 käynnin, niin muistuttelen tosiaan, että yliaikaiskontrollia, sanoinkohan me tästä?
No kuitenkin, niin 41+3 meidän hyvinvointialueella soitellaan äitipolille ja he varailee sinne sitä yliaikaiskontrollia, jos vauvaa ei ole kuulunut. Ja sitten on tietty oma riskiryhmäläiset, jotka menee aikaisemmin. Ja 39 viikolla useimmiten käy vähän, että vaikka ei olla todellakaan lähelläkään käynnistystä, mutta voi olla, että neuvolaan ei tule enää käyntejä, niin vähän sitä, että onko tietoinen esimerkiksi käynnistyksestä tai mitä ajatuksia se herättää. Mutta yritän käydä aika lailla esimerkiksi ensisynnyttäjien kohdalla sitä, että valtaosa ensisynnyttäjistä synnyttää vasta lasketun ajan jälkeen. Ja se ei tarkoita automaattisesti, että se menisi jonnekin 41+5 viikoille, koska ne viikot voi olla tosi pitkät. Mutta voidaan vähän tällaista aihetta siinä sivuta. Ja sitten annan ohjeet, että miten olla neuvolaan yhteydessä, kun on vauva syntynyt ja missä kohtaa ja miten ja minkälaiset käytännöt meillä on kotikäyntien suhteen tai muuta. Niin tällainen on se viimeinen äitiysneuvolakäynti vaan raskaana. Että sitten seuraavaksi äitiysneuvolassa käydään vielä muutama käynti vauvan syntymän jälkeen ja sitten perhe siirtyykin lastenneuvolan asiakkuudelle. Mikäs fiilis teillä on? Haluatteko te lastenneuvolasta vähän tällaisia samantyyppisiä videoita, että mitä me oikein katsotaan, miksi me katsotaan tiettyjä asioita? Niin kommentoi alle. Kiitos.